No niin, ei pelkaa. Revenanto täällä. Paukataan vähän kilpeä ja kaikki kuolee. Voi nyt hitto. Hyvää päivää kaikki torvenkakkojat. Päivää! Nyt Roven on tullut taas uusi päivitys, joka oli aika iso ja tämä on sitä mitä kaikki ovat odottaneet. Roven tuli PvP. Tai siis Battle Arena beta lipun ryöstöä. Se Battle Arena on nyt petassa, tuli tänne ja nyt saa mennä testaamaan siis Capture the Flagi peliä hubista. Tietenkin me menemme. Tikri. Se on varmaan vielä aika buginen, mutta joo. Ja sitten tuli Turkeutopia, eli Thanksgiving on Amerikassa, niin tietenkin tähän sen turkeypäivityksen, kalkkunapäivitys. Kun leppakertoja tippui, niin nyt joo. Tää lukee PAX, limited time, free. Here's something for you for supporting Robe. Kalkkunasiivet. Täällä sitä kalkkunasiipeä, nyt pitää koittaa. Missä on kalkkunasiivet? Niitä pitää olla sinne ihan aluksi, sen niinku pakettiin. Mitä? Nää on näyttää kotkasiiviltä. Kato, näyttää kotkasiiviltä. Yeah. Ei näynyt ihan hirveen näköistä ihan kotkilta. Ne sopis jollekin, jos olisi joku intiaani hahmo. Niin, tai sit hankkii sen pöllöpuvu. Niin, no sitten sillekin ne sopii. Vai sille sopii täydellisesti. Luultavasti toi iso miekan kuva on PvP Beta-areena. Mä menen syömään Thanksgiving-ateriaa. Mitäs siellä on sitten? Onko siellä perunamuusia ja kalkkunaa ja mitäs muuta? Soppa. Soppa ja tuossa keskellä on. Katsotaan mitä kaikkea ne tarjoaa täällä. Kakkua. Tommonen sarvi, missä on kaikki juttuja. Niin, semmonen herkkusarvi. Kinkkua. Jotain tommosia pumpkineita. Lisäpiirakkaa. Jotain joku astia. Kinkkua. Minkä toi huomasitko tonne? Iso minja miekkakoodan. Toi on varmaan se PvP-areena. Ja siellä vilkkuu joku punainen portaali, mennä kattoo. Se... Siinä on kallon kuva. Niin, miskä tosi, että miekka, kallo, vaikuttaa tappavalta paikalta. Pantlainana porkaa petaa. Okei, mennään! Okay. No niin, mitä? Prepare for battle. Prepare for battle. Saanko mä vaihtaa klassi? Mä haluan olla ninja. Ei, okei. Okay. Mä olen nyt oi, 6, 5, 4. Nää on vissiin samanpuolisia nää kuo siniset nimet. Yksi. Vai? Joo kai. Joo, mulla on ton. Täällä ei saa ilmeisesti käyttää mounttia. Ja mä oon ihan helvetin hidas. Niin hitto, miksi mä... Ei, että toi menee suoraan lipulle! Ai niin, tässä piti jotain lippua yrittää hakea. You have been defeated, hienoa. Ei oo yhtä oppe, mä haluan ninjaa. Oh no, joku pick up meidän flagin. Mä sain supervoiman. Heltti supervoimaa. Oh, hienoi noit juttuja, et kun joku tappaa, niin hienoi tekstei. It's so hard that he went back to Kuewe. Sanol sent vino tuota big coupe in the sky. Mä en tajuta tätä mappia ollenkaan. You have been defeated. God damn it! I got the flag! I got the flag! I got the flag. You got the swag. I got the mut flag. Jos toi juttu on sinisten, niin mikä on punaisten puoli sit? I got the flag. Mulla on tämmönen joku kakkukartta. Mulla on fae. Minä vien flagin. Minä vien flagin. Mitäs tää tarkoittaa? Mihin se pitää viedä? Se pitää viedä tonne ylös. Ahaa. En tee tästä kartasta yhtään mitään, paitsi tuolla menee joku... Jee, mä vein flagin! Jätti iso punainen piikki, joten se varmaan vie sitä flaggia. Toi flagi pitää viedä tonne tornin päälle, mikä tuossa on alapuolelta, että saa napattua se vastapuolen. Oh no. Täällähän on vastapuoli pelaajaa. Ja toi punainen piikki on siis meidän puolellainen, joka kantaa punaista lippua, okei. Okay. Toi onko tosi OP toi me... Mikä toi nyt on? Toi kummituksin luoja, Tom Pricerii. Ja toi paiskoo tuolta tota keppiensä.
I don't understand this. Mitä? Oh, nyt se loppu. Kills, deaths. En mä saanut yhtään killsi. Lol, play again. Uudestaan, plus mitä klassia pelataan? Joo. Yeah. Piratekaptaini. Mä koitan piratekaptaini täällä. Päkin! Mäkin pidän täältä. Okei, nyt mä tiedän, meidän lippu on täällä. Tänne toiset yrittää viedä. Selvä. Paitsi, että kaikki on niin saakelin hitaita. No, se onkin niin totta, että kaikki on niin hidas. Tää on vaan liian hidas temposta. Mitäs sit koittais? Koittaa lanseria. Eikö sä käyttää siipiäkään? Voi nyt perrasmekkara. Mihin mä vien tän? Mä en tiedä, mihin tää kuuluu viedä. Omalle lipulle. Mihin tää lippu kuuluu viedä? Tänne. Ai täältä ei saa mennä. Mun on pakko siis mennä tuolta keskeltä, on tosi kiva. Mennäks täältä joku salareen? Black of Strife? Ai, meistä tuli nopeampi vai kun mä nappasin tuon Black of Strife? Tää menee alhaalle joku vesisalareitti. Mä selvisin. Lanseri on paras. Miten mä saan tän? Minkä? Minne mä vien tän lipun saan? Siellä on semmonen portaali, semmonen himee maalin näköinen, mihin se pitää juoksuttaa. Okay. Teidän väri sen pitää viedä. Joo, no missäköhän se meidän on? Meidän... Tuu lanserit oikeesti. Lanserit on OP. Niin OP. Lanseri on OP, mä huomaan sen nyt jo heti, mä pelaan itsekin lanseri tällä hetkellä. Olen huomannut sen hyvin paljon, kaikki pelaa lanseri. Lanserin se ykköskilli, se plat on aivan liian OP. Ja lanseri, kun se pystyy jumittamaan muut. Miten? No se sen mikä skilli, mikä tunnaa. Plat vai? Niin. Mun mielestä ninja on pahin, ja sit toi täällä on tosi paljon shadowhunteria myös. Sit toi pistää ton saakelin keppin sit tonne, ja mä en voi mennä tolle alueelle, koska se on sattuis, ja nyt mä haluun ton satanan lipun, kiitos! No, no! Kaikki tuntuu OP:lta, vai? No ei sitten ole yksikään OP, josta kaikki tuntuu OP:lta. Eikö siis tarkoitin sitä, että kaikki tässä pelissä niinku klassit verrattuna johonkin normivihuihin on ihan super OP. Ja sen takia mä en haluaisi ikinä, että mun vastustajat olisi kanssa näitä klassejä. Mä oon nyt tällaisella neonteemasella, joka on niin... Hei, mä sain ekan tapo! Kuole! Kuole! Kuole!